45 sekuntia. Kolmekymmentä, trettiu, 30. Viisitoista, femton, 15. Ja tätä on odotettu Finlandia-ajomallia 2015. UET Master Series Group 1, ryhmä lämminverisellä 1609 metriä auton taakse, numerolla 1 Pachaleste, 2 David Sisu, 3 Brett Boko, 4 Oasis B, 6 Van Zandt, 7 Cash Cantab, 8 Moving On ja 9 Univers de Pas. Lähtöön runsaat 100 metriä. Tulinen kiihdytys vauhdilla liikkeelle suomalaisen edustajan numero 3 Brett Pokoja puolustaa kärkivaikan numerolta 4 Oasis B. Vauhdilla mennään ensimmäiseen kaarteeseen. 1 Pachalestin johtavan kantaan hyvin on avannut myös se 6 Van Zandt. Se tulee toista rataa ensimmäisenä. Näin Oasis B saa paikan toisesta parista ulkoa. Ollaan kartumassa etusuoralle 9 Univers de Pas ravaa kolmannessa sisällä. Laukka numerolla 2 David Sisu kaarrutaan etusuoralle. 11 lähtö Finlandia ja malli 2015 Toto 75 päätös. Ja avauspuolikassa. Se kelotetaan Brett Pokon tahtiin ja mennään aikaan 10,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle ja sinne mennään suomalaiskomennossa. 3 Brett Poko johtaa, 8 Moving on sen rinnalla. Hylätään 2 David Sisu, pitkä laukka, Jorma Kontio. Hylätty 2. 6 Van Zandt on toisessa ulkona, kaarrutaan talli kaaretta ja johtavana takana jatkaa 1 Pachaleste. Siellä on kolmannessa ulkona 4 Oasis B, 3 sisällä 9 Univers de Pas ja 4 sisällä 7 Cash Cantab. Kaarrutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja Brett Poko johtaa. 1 Pachaleste on sen kannoilla, takasuoraa mennään ja kellotetaan 1000 metriä Brett Pokolle ja se mennään aikaan 14.5. Maltillista mentoa ja nyt on lennossa numero 4 Oasis B. Se etenee vahvasti jo kärjen rinnalla kolmatta, kun viimeiset 500 metriä käynyt tyyperet tuokokin lisää vauhtia. 4 Oasis B, se on vahvassa kirissä. Hyvin kestää toiselle 8 Moving On. On 300 metriä matkaa maaliin ja 3 Brett Poko jatkaa kärkipaikalla. 1 Pachaleste on sen takana. 4 Oasis B ei pääse laskeutumaan toiselle radalle, vaan 3 Brett Poko hallitsee kärjessä. Johtaa edelleen. On 200 metriä matkaa maaliin. 1 Pachaleste saa johtava takakiritilaa. 3 Brett Poko jatkaa kärjessä. 100 metriä matkaa maaliin ja 3 Brett Poko karkaa. Ulkoa tykittää 6 Van Zandt, se tulee. Kakkoseksi ykkönen on Brett Poko, Ari Moilanen, Markku Nieminen. Finlandia ajossa viimeinen 500 metriä aikaan 08.5. Arvoisa raviyleisö, vuonna 2015 Finlandia ajoi voitto jää koti Suomeen. Voittaja on numero 3 Brett Poko ja voittoaika 12.2.
Finlandia ajon tulojärjestys on 3-6-9-3-6-9 Ordningsföljd i mål lopp 11. Lähdön 11 Finlandia ajon vuosimallia 2015 vie nimiinsä 7-vuotias Runa Brett Boko, jonka uran 28. voitto tulee Finlandia ajosta ajalla 12.2. Hevosen kasvattaja on Anne-Manna AB, omistaa Stablebet on Brett Seinäjoelta. Markku Nieminen valmentaa, Ari Moilanen ohjasti. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa Vermon hallituksen puheenjohtaja Kari Haapiainen, varatoimitusjohtaja Erkki Alarisku sekä toimitusjohtaja Jorma Ojapelto, Suomen Hippoksen hallituksen puheenjohtaja Mika Lintilä ja Fintoton hallituksen puheenjohtaja Reijo Paajanen sekä Elitloppet-promoottori Klaus Koch. Kuulette varmaan kotikatsomoissa. Täällä on tunnelma katossa. Finlandia ajo on päättynyt kotivoittoon. Brett Boko, Ari Moilanen! Annetaan ohjat Moilaselta pois ja laitetaan seppele kaulaan tälle upealle 7-vuotiaalle Runalle, joka löi luun kurkkuun eurooppalaiselle huippuhevosille. Keula paikalta hallitsi loppuun saakka ja yritetäänpä hetken kuluttua uudestaan tuota seppeleen laittamista. Sen verran vielä virtaa Brett Bogossa. Lenne parasta aloittaa Ari Moilasen kanssa. Hän ottaa sieltä omistajan joukosta Tauno Hyriäiseltä juuri onnitteluja vastaan. Tuletko, Aku, ihan tänne eteen sitten, kun olet sen pokaalin saanut? Kädet loppuvat jälleen kesken. Kun niin mahtava juttu on tapahtunut, Brett Boko on voittanut. Moni siihen ei uskonut. Uskoiko Ari Moilanen? No kyllä, mä hevoseen luotin. Meillä oli hyvä paikka ja maili. Mailin matka ja täällä on varmasti iso etu kyllä, kun pääsee ajaa keulasta, että kyllä mä jonkunlaisia odotuksia oli. Niin, olitko päättänyt, että jos saat keulat, niin et anna sitä kenellekään? No mä kuuntelin Niemisen Markun haastattelun, niin se sanoi, että jos keulat saa, niin siitä ajetaan, niin mä koitin toteuttaa vasta. Aha, tämä menee tällä lailla, hän ei suoraan sitä sinulle sanonut. Ei sanonut. No yllättikö, että kukaan ei tullut vaatimaan vauhtia? 14-5000 metrin väliaika. No se yllätti ja se totta kai tuntui siinä vaiheessa aika hyvällekin se, että saatiin vetää aika hiljaa. Että tämä pystyy kyllä tosi kovaan lopetukseen tuommoisen vauhdin jälkeen. Että kyllä se toki olisi pystynyt paljon kovempaan kiitos matkalla ajan, mutta ettei siihen nyt ollut tänä päivän tarvetta. Ja maalisuoralla kaasu pohjassa. Ulkoa lähestyttiin, mutta miten varmaan se oli? No kyllä se tuli tosi helposti, että kun mä tuossa lähdin loppusuoraan vein korvat ja laput, niin kyllä sinne tuli tosi paljon vauhtia ja kyllä se voitti helposti, että kyllä tämä mun mielestä oli tänne hevosen yksi ura helpoimpia voittoa, mutta että ehkä suurimpia kyllä. 110 000 euroa Finlandia ajossa, taakse jäävät Euroopan huippunimet Oasis Beastä lähtien. Tässä täytyy antaa tunnustusta yhdelle miehelle ja hän taitaa olla valmentaja. No totta kai joo, ja hevosen hoitaja, että kyllä ne on tehnyt hyvää työtä ja hevonen on aina hyvässä vireessä ja hyvä voimainen, että sen kanssa on kiva lähteä ja. Missäs Markku muuten on? Tuliko hän tänne seremonioihin? En mä ole nähnyt, vaan se on varmaan pökertetty. Brett Boko, kerro hevosesta. No tää on tosi kiva hevonen, että mä oon paljon ajanut kilpaa tällä, että tää menee paikasta kuin paikasta ja kaikki matkat käy, että tää on all round hevonen ja
Ja oikein miellyttävä hevonen ajaa. Aina tekee parhaansa. Suomi haluaisi varmasti saada tästä Elite Loppet edustaja. Miten sinä näet sen lähdön sopivan Pretille? No kyllähän maili sopii niin kuin muutama minuutti sitten nähtiin, mutta että siihen valintaan minä pystyn vaikuttamaan. Mutta että juhlitaan nyt näin juhla tältä pois ja katsotaan sitten, että mihin mennään. Kuuluuko tämä mielestäsi sinne tämän vuoton jälkeen? No en mä oikein tiedä, ketä muuta sen on osallistumassa, mutta että kyllä hevonen sitä 10-9 pystyy menemään, että mitä ne menee muutkin sieltä, tuskin sen kovempaa mennä. Ja miten korkealle tämä voito omalla urallasi arvostat? No, mulla on ollut aina nuo kuninkuus- ja kuningatartittelit, ne on ollut ykkösenä, mutta että kyllä tämä nyt, me oltiin ainoa edustaja Suomesta, niin kyllä tämä hyppää ykköseksi. Täällä tulee tippalinssiin Ari Moilanen, Finlandia-ajon voittaja, Brett Bokon rattailla. Otetaan omistaja Jouko edustajalta. Kari Linna. Upeaa. Hienoa, upeata. Siis ei tämän hienompaa ole. Raviurheilu on ihanaa. Kiitos mahtavalle yleisölle, että olitte meidän takana. Hoho. Keulapaikan, kun hevonen sai. Mitä ajattelit siinä? Et nyt on voidettu ainakin se, että jos hevonen on normaali ja oma hyvä itsensä, niin kyllä me ainakin rahoilla ollaan. Ja sitten kun Aku pääsi vähän juksaan noita muita ja ottaa vauhtia pois, niin siinä rupesi niinku haaveet ja toiveet nousemaan koko ajan, mitä lähemmäs maaliin tuli. Ja joku viimeinen 200 metriä sitten oli suoraa huuto. Pitää kattoon. No, ainakin aika korkealle. Millainen luotto omaan oli ennen lähtöä? No ehkä enemmän oli semmoista niin kuin toiveikkuutta, että meillä oli tuolla omistajaporukalla oli tuolla aitio ja pelattiin vähän kimppapelejä ja kyllä tähän lähtöön kaikki pelit meni Pretin kautta ja oli 7-5 mukana, että sillä lailla positiiviset viritykset oli. Miten sinä näet jatkon? Hevonen on antanut teille ihan mahtavia elämyksiä. Finlandia ajo ensinnäkin, että se pääsee mukaan ja nyt, että se voittaa, mitä voi vielä toivoa? No kyllä se on antanut niin paljon jo, että kun muistaa aika takkunen oli se alkuvaihe, että kyllä tosi iso kiitos Markku Niemisille ja Suvi Himangalle ja koko tuolle taustatiimille, että ne on nostanut. Se oli vähän semmoinen, jos viittiin sanoa, niin ruma ankanpoikainen silloin 3-4-vuotiaana, mutta niin, nyt ollaan Finlandia voitto kehässä, niin se on tullut pitkään, mutta tosi antoista tie, että hevonen on parantanut joka vuosi ja nyt voittaa Euroopan parhaita, niin aivan huikeeta. Onko teillä tämä sama porukka ollut tässä taustalla koko ajan? On, me ostettiin tämä pikkuvarsana, taisi olla, ettei ole vuottakaan täyttänyt joulun alle, että Esa Hietakankaalle iso plussa siitä, että pyysi ja kutsui porukkaa. Miten hyvältä tuntuu? Todella hyvältä. Stable Beton Brett ja kaikki omistajat sen taustalla, oikein lämpimät onnittelut, kotivoitto Finlandia-ajosta. Ja sitten Suvi Himanka. Löytyykö sanoja? Ei niitä kyllä löy vieläkään. Mitä ajattelit, kun hevonen pääsi keulaan? Silloin ajattelin, että ainakin lähtö onnistui, mutta en kyllä uskonut, että olisi antanut vetää sen niin hiljaa. Ja kyllä siinä sitten vähän toive kasvoi matkalla, mutta ei sitä silti uskonut, että se pystyisi voittamaan. 14,500 metriä. Se oli kuin Teivo illassa. Sielläkin on joskus joutunut kovemmille alusille. No miten hevonen nyt startin jälkeen käyttäytyy? Onko kaikki normaalisti? Palautuu hyvin? Kyllä se näyttää ihan itseltään korvat pystyssä kattelemaan. Mikä tässä on parasta tässä Bretissä? Varmaan se on niin rehti. Se aina antaa itsestään kaiken. Lähtö kun lähtö ja seura kun seura, niin se ainakin tekee minkä se pystyy. Näin se on. Missä sinä haluaisit Bretin starttaavan seuraavan kerran? No, eiköhän me Sulvalla se tartata, mutta lähtö on vielä auki. Niin, katsotaan sitten missä lähdössä. Yleisö, Brett Boko, Suvi Himanka, Finlandia-ajon voittajat. Nyt arvoisa yleisö, Brett Bokon kunniaksi Suomen kansallislaulu, National Anthem of Finland.
seuraavaksi vielä Toto TV:n verkossa uusinta koko Finlandia-lähdöstä. Pikkuhiljaa saatellaan kunniakierrokselle lähdön 11 Finlandia-ajon sankarivaljakko Brett Boko, Ari Moilanen. Lähdön 12 esittelyyn 4 minuuttia. Defilering om 4 minuuttar. Ja vielä kerran, Brett Boko, Stable Beton Brett, Markku Nieminen, Suvi Himanka ja Ari Moilanen, Finlandia-ajon sankarit 2015 ja voittotulos 12,2. Esittelyyn aikaa nyt 3 minuuttia, defilering om 3 minuuttar ja seuraavaksi Toto TV:n ruudussa vielä uusintana herkkupala Finlandia-ajo 2015. Tulinen kiihdytys vauhdilla liikkeelle suomalaisedustaja numero 3 Brett Boko ja puolustaa kärkivaikan numerolta 4 Oasis B. Vauhdilla mennään ensimmäiseen kaarteeseen 1.